Nauta pikkupätkää, mä vielä rupean striimaan. No, mä nauhoitan koko ajan. Me muutetaan Eetun kanssa meidän rakkaasta talosta. Meillä on vähän liikaa nyt tavaraa, mutta me muutetaan sen takia, koska vittu mitä paskaa. Joo, no ihan hyvä. Tämä oli ihan hyvä. Siis kun täällä ei se vesi toimi tällä alueella, niin meidän on pakko niin kun, muuttaa. No, toimihan se loppujen lopuksi ihan hyvin, kun katsoo nyt tätä meidän farmia tässä. Fuck you. Fuck you. Katu, obsidiaania. Mitä vittu se tuossa tekee? Mä kaadoin ne laavat siihen. Aa, niin. No, lähdetään nyt sitten tänne. Mut joo, me muutetaan nyt Eetun kanssa, että silviissi. Pyysitte Eetun kanssa video, niin nyt sitä sitten tulee. Joten pitkästä aikaa. Mm. Mutta me lähdetään muuttaa. Se on nyt hei hei. Jelau, Eetun kanssa muutetaan. Löydettiin noidan mökki. Toi on aina tyhjä. Toi kannattaa ottaa talteen. Onko sulla tilaa? Oh. No, nappaa se Flower, mihin sulla tilaa. Mitä mä... hei, on, mulla on täyttä. Mä heitän flintit vittu. No heitä, niillä ei tee yhtään mitään. Miksiköhän edes oli mukana? En mä tiedä. Mut noidan mökki. Vitu siistiä. Olipas tylsä. No tää on... täällä on noiti? Tää on kyllä tylsä. Mä en tiedä, siis noitia kyllä on tässä. Mä nappaan nää puut tästä, jos ne mahtuu. Hetkinen, mahtuu joo. Niin tota, on tässä kyllä noitia, mutta mä en oo ite ikinä löytänyt. Okei. Okay. Mut joo, tämmönen. Me jatketaan matkaa. Kerrotko vielä, mitä me ollaan etsimässä? No, me etsitään aavikkoa. Me siis muutetaan aavikolle. Mä nappaan nää puut hei tästä. Mhm. Muutamme aavikolle. Miksi juuri aavikolle? Olemme aavikkorottia. Seems like it. Niinpä. Joo. Mutta ei mitään, me jatketaan muuttamista. Mhm. Eli kaikki, jotka seuraa Locked Thunderin Minecraft-kanavaa YouTubessa, niin te tiedätte kaikkia muita ennen, mitä täällä tapahtuu, koska se nauhoittaa nyt videota sinne. Joo, kyllä. Ja no, te kuulitte nyt siellä mun Minecraft-kanavallakin, että mikä on homman nimi. Mutta joo, me löydettiin nyt kotipaikka, me itse asiassa rakennettiin, mutta me mennään nyt tutkiin toi. Koska... Oh fuck, tätä login määrä. Hetkinen. Ja se oli puu. Tota, onko sulla ruokaa? On. Tarjoako? Ei, on, on. Tarjous vähän. Puolet siitä. Tarjoa no niin, kiffiä. Ja minä osaan sitten Thunderi kyllä mennä tänne, et ei tarvi vittuilla nyt sitten. No, mä tuun nauraan vierestä. Eli lähdetään vaan dig up, eiku down. Tarvitsä avustaja? En mä tarvi. Kiitos vaan. Mä voin heitellä sua tältä erinäisillä esineillä sitten. Itse asiassa mä kerään nää oranssit villat talteen. Tai pudottelen ne ainakin alas, jos ei muut. Sitten mä menen tohon pressurapleittiin ja kaikki räjähtää. Mm. Pitääks niin joo, eli se pitää nyt purkaa sit eka. Joo. Sanotaanko, että helppo nakki. Onko se nyt safe? Tarkista nyt. On se on safe. On joo, kun pressurapleitti on pois, niin se on safe. No niin, emeraldi 3. Luuta niin vitusti. Rotteflashi luuta. Kultaa. Kultaa ja ironi. Ei täällä ollut vittu mitään. 4 chestiä eikä yhtään timanttia. Ei yhtään timanttia. 3 emeraldia, ironi, kulta. Rotteflashi. No, sitä nyt voi ottaa tosta noin niinku beef jerkinä. Joku puhuu mulle Skypes. Hei, mä tuun kans alas. Mä tuun hakeen ne teidän teet meinaan talteen. Joo. Teidän teet talteen, niitä tarvitaan. Oi! On, sorry. Mistä me tultiin? Tuolta.
Jengi lisää lemoos kypes, hirveä meteli kuuluu. En mä kuule mitään. No, sä et kuulekaan, mutta minä kuulen. Joo. Alright. Mitkä sä menit? Olen täällä ihan päällä. Ulostautukaa. Aaaa! Tule ylös sieltä. Tässä olen pykyinen. Elikkä sä sanoit, että näissä voi olla kylä lähellä, niin mä näin täällä jotain. Mä näen tuo kaivon ainakin. Hei, kattakaa, vittu, joku soittaa mulle. Miro Turpeinen soittaa minulle nyt. Jos olet striimissä, niin ebin. Terveisiä vaan, Miro, hylkää nappi, laulaa. Mutta tosiaan täällä on joku, niin sanotaan kaivo, mitä mä ihmettelin, joo. Ja siinäpä se. Ei oo täällä, lähetään tänne päin. Vittu. Lagi. Lock Thunder pelaa sen leivänpahtimen, niin se lakaa ihan vitusti. Ei, mä vaihdoin leivänpahtimen mikroon. Neliytiminen mikro. Joo, ei täälläkään, tänne tulee vaan sua. Että lähdetään tonne päin. No mennään sit himaa. Mä veikkaan itse asiassa, että se on tuolla päin. Jos mikä? Jos siellä on siis se... Mitä sä edit? Sitä... kylää. Jaa. Ja niin mulla on frapsi vielä päällä, mä unohdin ihan kokonaan. Sori katseet. Joo, mä pätkäsen tää kyllä nyt, ettei mä turhaa sitten, tai ei tuu mitään turhaa video. Missä sä et oot? Siellä. Joo, palataan. Tuolla kyllä. Kanavalle, elikkä. Joo. Muutettiin tähän. Mä tein tähän kaksi farmia. Toinen on samanlainen automaattinen farmi, mikä tuo mun omalla servulla on. Sitten me käytiin vähän mainailemassa. Eetu löysi ton Mineshaftin. Miks tossa on lankaa, Eetu? Koska... Mitä? Ai joo. Ai nyt voi tehdä tälleen. Mitä tähän liittyy mihinkään? Siis to... Onks se niinku... Tosta saa tehtyä se... sellaisen... hienon trappi. Etu! Ei! Vitun niillekin. Mut joo. Joo, jatka. Joo, elikkä niin. Tähän nyt mä rakentelen tähän vielä sitten... Hei, Etu! Mikä no, vitu pyromaani susta on tullut? No läpäällä vähän, ilotulitteita. Vittu. Rakentelen tähän sitten vielä ton... Meloni ja Pumpkini farmin. Jossain jaksossa. En mä tiedä tuleeko se videolla. Oi, oi, saatana, vittu nilkki. Kuusi pää homo. Vittu. Mut joo. Mitä mä en sammu vaikka mä menin veteen? Sammuit. En alkuun sammuin. Mut joo, ei mitään. Kiitoksia tästä. Te pyysitte etukas videoon, niin nyt sitä tulee. Joo. Ensi kerralla hei Thunderi. Kuvataan sullekin sinne videolta, kun me ollaan siellä Mineshaftissa. Joo, joo. Niin mun piti äsken ottaa, mutta mä en sit ikinä ottanut. Me ihmeteltiin kaikkea jännäänsä. Joo. Mutta ei mitään. Palataan tota ensi jaksossa. Oho. Nyt iskinämme pieni logi. Palataan ensi jaksossa ja... näihin kuviin ja näihin tunnelmiin. Täältä tähän terveisin Niilo22. Hei hei! Moi moi!